kiittää, voi voi. Isä kun on aamu-uninen ja äiti on iltauninen, niin minusta taisi tulla sitten semmoinen sekoitus, eli autouninen. Maailman vahvimmat miehet kohtaavat TV2:ssa Tapanin päivänä kello 15.55. Suomea kisassa edustaa Helsingin jättiläinen Riku Kiri. Sillähän on parta tietenkin. Sillä sitten jollakin on silmällä, niin kuin minun isällä, sullakin. Sitten sillä on tietenkin kello, mutta ei kaikilla. Tietenkin hiuksen päässä, jollakin on kalju.